Tervetuloa seuraamaan V-Logia. Nyt kuulkaa, no niin, Fortsoni lähti liikkeelle ennen kuin mä annoin sen lupa. Eli mä yritän katsoa, että mä osun tuohon mikrofoniin, minkä mä asetin. Toivottavasti hyvällä korkeudella asetin. Yes. Joo, tervetuloa seuraamaan tämmöstä V-Logia taas. Mä pistän nyt siten, että täällä ei kaikki saatana hommat huuda, kun mä yritän liikkuu. Joo, mun täytyy pistää äänet päällä, mutta mä pistän ne tollain... Pistän ne yhtäkkiä silleen, ettei ne... Mä rupeen tuolta vähän valoa, että nähdään ja... Mulla on lasin, niin vähän likasti ei nää läpi. Kuinkas teille? Eli tässä videossa mä nyt heti tähän alkuun... Haluan sanoa, että tuo... Pelivideoita on tulossa, koska on ihmisiä, ketkä tykkää katsoa mun pelivideoita, ja sit on niitä, ketkä niitä ei seuraa, mitkä seuraavat sitten taas V-Logeja. Sain tuossa Panelian keskustassa kaupassa ollessa, niin sain tällaisen palautteen eräältä herralta, että hän seuraa minun V-Logeja, mutta hän ei niin välitä pelivideoista. Ja valitettavasti mä tulin tekemään pelivideoita, koska mä tykkään tehdä niitä ja niin edelleen. Ja sitten vielä toiseksi... Mä tykkään myöskin tehdä V-Logeja, joten minulla ei ole aikomustakaan lopettaa kumpaakaan. Tällä hetkellä mä just olen tekemässä, koska mulla on yleensä varastossa videoita, mitä mä en ole julkaissut. Ja nyt kun mä olen ollut 2 kuukautta poissa, niin mulla ei ole yhtä ainuttakaan videota jäljellä. Joten... Mä haluan tekemään alusta. Ja toiseksi kameran edessä oleminen on ollut hiukan hankalaa pitkästä aikaa. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta mä en vaan ole pystynyt keskittymään. Et mä teen pari videoa ja niissä vähän se mun kommentointi on vähän semmoista hankalaa. Koska tää kumminkin vaatii multa vähän semmoista omaperäistä keskittymistä ja niin edelleen. Ja tää viimeisen pari kuukautta on ollut mulle aika raskasta. Ja tässä on kaikenlaisia tapahtumia ja sitten toi tuleva talvi huolestuttaa, niin se on ollut vähän semmoista tämmöstä. Mut tosiaan, tervetuloa kyytiin, olen ajamassa nyt sitten Hiirijärven tietä, en ole vielä siellä, mutta kohta olen. Olen ajamassa Hiirijärven tietä kohti Harjavallan nesteelle. Ajamassa Harjavallan nesteelle. Ja sieltä hakemassa vähän hesepullaa ja sitten tulossa takaisin kotiin, koska miksei. Tänään meillä on hesepäivä. Mutta mennään näihin asioihin nyt sitten oikein. Mun piti puhua tästä autosta, jolla mä ajan. Tää on siis meidän Ford Galaxy. Ja tässä ottaa mua nyt päähän pari asiaa. Se, että seuraavaan leimalle kun mä menen, niin katsastusmiehellä tulee olemaan ilon ja onnen päivä. Koska leimaa mä tuskin tulen saamaan. Syystä, että noi takaiskarit näyttää todella epäilyttäviltä. Täällä on vähän joka puolella semmoista pientä, semmoista mitä mä epäilen, että saattaa vaikuttaa leiman saantiin. Ja ei mun siinä mitään valittamista. Hän valittaa kyllä sitten ja hylkää ihan kirjaimesti asiasta. Ja toi. Mut en mä yhtään ihmettele. Tää oli odotettavissa, että tässä autossa on jotain semmoista, mikä tulee olemaan yllätyksellistä tuossa vuoden päästä. Mut sit taas mulla ei ollut vaihtoehtoa muuta kuin ostaa tämä. Niin tällä nyt sitten mennään. Ja sanotaan muuten tää ihan jees. Tähän on kehittynyt tässä tämmönen outo, että... No nyt se ei tietenkään sitä tee, kun mä sitä puhun. Välillä tää laatikko on vähän semmonen, että silloin se välillä se antaa mun pistää vaihteen päälle. Välillä se ei anna mun pistää vaihdetta päälle. Välillä se antaa mun pistää ykkösen, kun mä lähden, ja välillä se ei anna. Välillä se anna mun pistää pakkia päälle jostain syystä. En tiedä miksi se oikein niin haraa vastaan. Sitten tuntuu semmoiselta niin raskalta, eikä se auta, vaikka mä antaisin vähän kaasua ja painasi kytkimen ylös alas, niin se anna. Se joku ihme juttu siinä on. En tiedä mikä se. En mä silti yhtä ihmettele. Tällä rotiskolla on ajettu 342 171 000 kilometriä
niin mä en ole ihan hirveän yllättynyt, että vähän pottuilisi, koska tää on sen mallin Fordia, missä on käytetty jo sitten jo niin pehmeitä osia, mistä mä se tiedän, vaikka se toimisi. Siis ei se tarkoita, että joka Fordi on sellainen, mutta koska ihmiset on ajanut paljon enemmän kuin minä, ja niillä ei ollut mitään ongelmia, mutta aina on se sunnuntai-versio. Ja toinen, mikä tässä oli outoa, mä katselin, että okei, mun täytyy yksi palannut toi polttimo tonne eteen ja taakse. Ei vaan anteeksi eteen, joo. Ja tässä yksi päivä mä huomasin, että mulla toimii valot. Mut mulla ei toimi pitkät. Niinku toinen, toisella puolella pitkät. Sä okei, no mä vaihdan pitkät. Mikähän kosketushäiriö siinä on sit ollut siinä etuvalossa? No sit mä huomasin, että ei saatana, että mullahan toimii lyhkäset ja pitkät. Ei niissä ole mitään vikaa. Mä en ole myöskään tehnyt mitään. Eli mulla oli ensiksi toi lyhkäinen pimeä, sit mulla oli pitkä pimeä, ne oli molemmat oli samaan aikaan pimeitä, sit ne rupesi toimimaan, ja nyt mä huomasin, että mulla ei toimi parkit. Sillä lailla, en tiedä, onko kosketushäiriö vai mikä, mutta se on vähän ärsyttävää. No sitten, tämmönen toinen erittäin tämmösiä, mikä mua tässä autossa ottaa päähän, hetkinen oli noin valot. Niin, ja nyt mulle toimi toinen takavalo jostain syystä. Ihan mystistä mulle, että miksei se toimi. Ei minkäännäköistä kärryäkään, miksei se lähde toimimaan. Ja toi takaluukun sähköjohdot on vähän poikki. Toi takaluukun kansi saattaa yhtäkkiä ilmoittaa, että mä en aukea. Se on nyt pitkä aika tehnyt, nyt kun mä sanoin, nyt se varmaan tekee se. Toi takaluukun kansi, se on kolaroitu. Tämä mä tiesin, ja mä tiesin myöskin siitä johdoista. Niin toi takaluukukansi menee kiinni, jos sä avaat jonkun oven, saat se ilmapaine pääsee ulos, ja se kansi menee myös kiinni. Muuten se ei mene kiinni kunnolla. Tai sit menee, mutta sitä joutuu lyömään sillai aika harkitusti ja vahvasti ja lujaa kiinni. Ja toi, mitäs muuta? Niin, tämän auton, ikkuna nää painikkeet. Ja mä en ole ikinäkään elämässäni törmännyt tämmösiin. Tää kuskin lasin ikkunapainike jää pystyyn. Tää on jostain syystä aivan saatanan jäykkä. Ton sivulasin painike putos ton konsolin sisälle. Tosta takaoven painike on pudonnut kans tonne oven sisälle. Ja mä en tiedä mitä helvetin möhnämaalia näihin on käytetty. Mut joku on käytetty elämästi jotain kumimaalia, mikä lähtee nyt sitten irti. Sillä lailla, että hipii. No ei se mitään tämmöset, mutta keskuslukitus. Tän auton keskuslukitus on semmonen, että nami. Tässä yksi päivä mä laitoin, tässä on myöskin auennut kaikki ikkunat yhtäkkiä parkkipaikalla sillä lailla, että ilman mitään pätevää syytä, miksi, en tiedä. Mutta tää keskuslukitus on niinku paras. Jos mä laitan ovet lukkoon, niin jos mä käyn avain väärää suuntaa, niin tää saattaa päättää, että en mä laita lukkoa lainkaan. Mutta jos mä laitan ensimmäisen kerran käännä oikeaan suuntaan, niin kaikki ovet menee lukkoon. Hieno homma. Jos mä käännän vaikka, mä käänsin väärään suuntaan, jos mä käännän oikeaan suuntaan, niin sit se saattaa mennä lukkoon, tai se saattaa pistää vaan pelkästään kuskioven lukkoon, tai se ei pistä mitään lukkoon. Sama juttu. Kun mä tuun avaamaan ovet, se saattaa vaan avata joko kuskin oven, tai se avaa kaikki, tai se avaa vaan etuovet. Tää on vähän tämmönen, että tää keskuslukko tekee, mitä sitä huvittaa. Siinä kuuluu ihan terveet äänet. Mä en tiedä. En tiedä, mikä hän siitä vaivaa. Mutta hän pitää ihan terveet ääniä, kun mä yritän saa rovi auki. Tuolla konehuoneessa, kun siellä on tämmönen, onko se siis päävirtasulakkeet. Se on semmonen isot laatat. Tuommoinen tulitikkuaskin kokoinen, kahden tulitikkuaskin kokoinen, niin tuo semmoinen muovirasia, mihin tulee akut suoraan johdot, niin se on palannut. Se on sulanut. Mä en tiedä miksi. En ole vielä kerinyt sitä tutkimaan. Mä luulen, että siitä saadaan kans V-logi, kun mä lähden tutkimaan, mitä mä löydän täältä. Mutta tämän auton ongelmat ei pääty tähän.
Mä huomasin, että kesärenkailla tämän auton ajo-ominaisuudet oli aivan hirveet. No sit taas mä oon tottunut ajaa vähän kaiken näköistä kippoa, niin mua ei oikeastaan ihan hirveästi kiinnosta. Niin kauan kun se auto pysyy tiellä ja se on turvallinen. Noniin. Mä laitoin talvirenkaat alle, mitkä on siis 3 tuumaa pienemmät niin, ja soukemmat. Niin juman kautta, kun tällä on, tää on niin kuin herran mieli, tällä on niin, niin hieno ajaa. Et tähän ei sovi mitkään isot. Mut siinä kun mä vaihdoin renkaita, niin ton pelkääpuolimainen hetkinen poikittaispalkki, niin sen oli joku apina hitsannut jostain saatana perkeleen kattopellista. Ja sitäkin se sama idiootti ei ollut tehnyt yhteen kappaleen, vaan se oli tehnyt se 2 osasta jostain syystä, mitä mä en tiedä miksi. Se oli 2 osasta tehty, ja se keskiosa oli ilmeisesti tehty jostain, se sauma, niin sitä ei ollut hitsattu, vaan se oli tehty jostain pohjamassasta pelkästään, sellainen kiitos, kiva nam. No, mä katselin, että okei, kun mä vaihdan meidän pihas renkaat, ja kun meidän piha on semmoinen yksityinen pieni suoalue, niin mä tunkkasin sen auton ylös, ja mitä tapahtui, eli se, että mun tunkki meni siitä peltikorjauksesta läpitte, kun mä luulin, että siinä on palkkelu, ja kiitos, siellä alla ei ollut mitään, niin kuin esimerkiksi minä, tai jotain muuta vastaavaa, että auto putosi semmoisen tämän verran. No se meni sitä läpitte. No ei se muuta, mutta se repäs se palkki sieltä toisesta päätystä. Ja ei se muuta, mutta se repi sen pitkittäispalkin, minkä päädyssä on apurunko kiinni. Siinä on semmoinen pieni tommonen, niinku se on ton verran jotain, just en nyt näette tässä, mutta kumminkin. Se on semmoinen pieni repeämä, että mä en tiedä oikein mitä siinä tapahtui. Ei täällä kolise mitään eikä mitään muutakaan, että se apurunko on paikalla, se kaikkea muut jännää. Mutta silti siitä jäi vähän semmonen, että kannattaako me edes lähteä korjaamaan sitä. Koska A, mä en rupee meikkaamaan mitään. Jos mä korjaan sillai vähän tälläi, niin se tarkoittaa sitä, että se on sit vähän niinku death vagonikin, että sen elämä ei tule jatkumaan enää niinku katsastuksen jälkeen. Muuta kuin romuttamo. Sitä ei myydä kenellekään. Death Vagonikin myytiin, mutta sekin meni sillä lailla, että se seuraava kaveri otti siitä jotain osia ilmeisesti, ja se hävitti ne loput. Et Death Vagoni on siis, se on, tuli tiensä päähän kirjaimellisesti. Ja tuo. Niin samalla, jos mä nyt tohon verran jonkun pelli sen verran, että mä saan siihen vielä leiman, niin se tarkoittaa sitä, että tää vehje tulee olemaan mulla niin kauan, kunnes siitä elämä jättää sit mun käsissäni. Että mä ajan sit leiman uudelleen loppuun, että mä löydän jonkun toisen, sen jälkeen mä teen tästä niinku paalitavaraa. Että en mä rupee myymään sitä kenellekään niinku sillä, että siellä on jotain saatana ihme teippivirityksiä tai jotain muut vastaavaa. Koska se ei oo kauhean fiksuu. Että nytkin toi vaatis jotain 5 millin plootua. Että se olisi sit niinku semmoista, se olisi edes hyvin tehty. Ja niin edelleen. Mut en sit tiedä. Ja senkin takia mä en viitti tehdä tota, koska mä en oo ihan varmaa, mitä muuta katsastusmies löytää. Et mä mietin just, että mä vietän konttorille, ja sen jälkeen mä katon, mitä konttori sitä löytää, ja tuo. Ja mitä liian se sitten löytääkään, niin mä päätän sit sen jälkeen, että korjaanko mä vai teenkö mä tästä piharaktori. Piharaktorin. Tää olisi kyllä tosi hyvä. Voisi vettää tästä tehdä semmoisen pikappimalli tästä autosta. Vittu, se olisi hieno. Tekis pikapin tästä siellä pihaa. Sä vois vaikka puita viedä tai jotain romui siirreltä tai muut vastaavaa. Se olisi jännää. Mutta se jää sit nähtäväksi. Tässä on leimaa vielä helmikuuhun saakka. Niin toi, se jää sit nähtäväksi, että mitä täällä sit tapahtuu. Ja tuo, joo. Ajokeli on kyllä aika hyvä, täytyy sanoa tällä asiasta kaappikello. Mä ajan, aika usein mä käyn, tai me käymme tuossa Harjavallassa kaupassa. Sieltä mut voi aina ponkata. Niin tuo, käydään aika usein siinä, kun siinä on just sopivasti, kun siinä on kaikki S-Marketit ja Lidlit ja Tokman ja mitä kaikki. Se on kaikki siinä samassa rykelmässä. Siinä on kiva käydä, kun siinä on sitten vaihtoehtoja. Eurassakin. Me voitais käydä, mutta en mä tiedä, me ollaan vaan niin totuttu käymään tässä Harjavallassa. Ja muutenkin mä tykkään ajaa tätä pientä sivutia, että mä en jaksa tuolla pikateella ajaa. Mä niin tylsää ja vaivalloista kaikkia syvit.
Oho. Ihme, kun ei toi Kia lähtenyt mun ohitteen. Mä olisin vähän odottanut, että se lähtee mun ohitteen. Tuossa yleensä tuossa Hiirijärventien tuossa päätyssä, kun mä käännyn tämän kanssa, niin se on niin järjestelmällisesti aina joku lähtee ohi ennen kuin mä kerkeen kiihdyttää tämän kanssa. Ja se on mun mielestä tyhmä toi Hiirijärventien se alkupää, se 80 alue. Se on niin lyhkäinen, että se muuttuu 60. Mä en ole ikinäkään nähnyt siinä mitään järkeä lähtee kenenkään ohitte. Koska sit kun mä saan vihdoin viime tämän menemään sen ohitte, ketä liäsin sit ajakaan mun edessä, niin sit alkaa se 60 alue, niin mä en oikeastaan voit sille yhtään mitään. Eikä yleensä nekään voita, mitkä painaa silti kyllä ihmiset, kun ne ohittaa, tai satana 890, ne jatkaa sitä 890 vielä siinä 60 alueellakin. Jos odottais vähän hiljentämään, tuli mieleen, että mä oon ajamassa mihinkään kaupalla, kun mä menossa tuohon Nesteen. Ei täällä 30. No saatana. Hiljentäkäämme paljon. No niin, hyvä. Se tuli poliisikin perään. No niin. Toivottavasti mä en ajanut ylinopeutta. En ainakaan mielestäni ajanut ylinopeutta. Kai ne tulee sit sanomaan, kun mulla on takalamppu pimeä tai jotain. Luullakseni, mistä minä tiedän. Tässä tulee huomauttaa mun jostain muusta asiasta. Tulee sanomaan, kun mulla on talvirenkaat alle, mitä sä niitä nyt oot jo laittanut. Tuleeko ne mun perääni? Ei tullut poliisi perään. Joo, eipä silti. Kyllä mä mielelläs laitan nyt noi talvirenkaat alle, kun täällä on aamusi ollut bakkasta. Ja mä voin sanoa, että jollain saatana täysi sötköillä kesärenkailla se on aika kakkaa lähtee liikkeelle. Vedetään tähän. Tää on joku saatana kauhea lava-auto. Vedetään sen viereen. Mikäs se on? Joku valkoinen rämi se on. Räm 2500 Gummings Turbo Diesel. Ton auton tuhkakuppi maksaa enemmän kuin tää koko saatana Galaxy. Joo. Powering down. Pistetään siihen hiukan valoa, että mä näen. Muuttais päästä vähän. Kyllä tuli niinku orgasmi, kun se löi ton käymään. Helvetti. Tuolta se auto kuuluis kuulostaa. Okei, viestit teimme perille. Teknologia on hienoa. Joo, se meni aika pitkälle. No niin. Täytyy vähän tossa, mutta nyt sapuska on tullut. Minä lähden tuonne hakemaan tilauksia. Olkaa te siinä hetki. Jaha, pöperöt haettu ja palvelua saatu. 5 tähteä papukoja merkki saatana kaikille. En voi haukkua, että olisi ollut huonoa. Joskus on pari kertaa takkuullut tuossa Harjavallan Nesteellä tuo palvelu, mutta se on johtunut teknillisestä viasta itse asiassa useammin. On ollut Hesburgerin jutuissa joku onkkelma ja sitten ei ole saanut tehtyä tilauksia. Tai sitten on ollut henkilöstövajautta ja porukkaa aivan perkeleesti. Tai niin kuin yksi kerta joku mies käytti appia siinä kassalla ja esitti, kun hän olisi niinku se on joku uusi hieno asia. Sitten seuraavanlainen testi, mahtuuko matusvara ajamaan tästä tuohon ilman, ettei osu autoon toi perkeleen pensas. Joo, hienosti se menee itse myös tiukka. Mä oon ollut matusvara ja tää on ollut V-Loki. Tullaan näkemään tulevissa pelivideoissa ja V-logeissa. Jättäkää kommenttia, tykkäyksiä, tilakkaa kanava niin kuin aina.
pystytte auttamaan mua eteenpäin. Mikäli näette minut tuossa kylällä tai jossain, niin tulkaa vaan sanomaan moi tai jotain. Jos mä vaikutan vähän oudolta, niin se johtuu siitä, että se uusi tilanne saattaa olla mulle vähän semmoinen vaikea syistä. Mutta tosiaan, malot matusvare, tää oot V-Logi. Se on moro.